vieraana. Ja meillä ei ole nyt semmoista vanhaa perinteistä paneelikeskustelun mallia, vaan enemmänkin tämmöinen talk show-tyyppinen tilanne, jossa minä olen ilkeä talk show-isäntä. Ilkeä. Tehtäväni on provosoida näitä keskustelijoita ja kaivaa heistä sillä tavalla esiin heidän sisäisimmät ajatuksensa. Ja sen tähden etukäteen jo sanoin, että kaikki mitä minä tässä tilanteessa sanon, se ei edusta Paavali Synorin eikä myöskään minun omaa henkilökohtaista näkökantaani, vaan olen tosiaankin vain tällainen ilkeä isäntä, joka yrittää saada keskustelusta mahdollisimman paljon irti. Eli näin aluksi pieni varaus tähän tilanteeseen. Tässä keskustelukumppanina ensinnäkin minusta katsottuna vasemmalla, teistä katsottuna oikealla Johan Heau. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot tehnyt pitkän uran seurakuntapappina Keminmaassa. Ja nyt sitten siirtynyt sieltä muutama kuukausi sitten takaisin kotiseudulle Satakuntaan evankeliumiyhdistyksen työhön. Mikä sai lähtemään Keminmaasta ja siirtymään yhdistykseen? No tietysti koko kirkollinen tilanne on semmoinen, että olen ollut virkaurani huipulla jo aika pitkään siellä Keminmaalla, että kirkollisia virkoja ei ole, edes seurakuntapastorin minkälaisia mahdollisuuksia muualle sieltä lähteä. Ja, se oli erittäin hieno ja hyvä seurakunta, siunattu aika olla siellä, mutta kyllä tietysti tämä kotiseutu on vetänyt meitä puolensa ja joskus aikaisemmin kun kutsua esitetty ja nytkin sitten kutsuun oli hyvä vastata, että kutsuttuna tulla tähän työhön. Hyvä. Sun juuret on täällä rukoilevaisuudessa ja meidän yhdistää se, että me ollaan molemmat juostu maratonia. Se on hienoa. Finishers, joo. Ei niin kuin eräs pappi kirjoitti pappismatrikkeilta harrastuksena maratonien keskeyttäminen. Me ollaan juostu loppuun saakka. Toinen keskustelu oli Eero Pihlala, tervetuloa. Sä et yhtään kokonaista maratonia juossut vielä. Joo, kyllä, mutta yleensä ne lyhyempiä matkoja juoksevat vähän suositumpia ja isompia. Kenen keskuudessa? No yleensä 100 metrin juokset esimerkiksi. Okei. Jos sen pääsee maailman saakka, se kysymys. Sä toimit lähetyskirkkokunnan pappina ja Espoon, mikä se yhteisön nimi on? Pyhän Tuomuksen seurakunta. Pyhän Tuomuksen seurakunta. Olet sen seurakunnan paimena. Kyllä. Mikä sun hengellinen tausta on? Mä sitä seuraava tunne. Joo. Voisi sanoa, että aika kirkollinen. Meillä on vanhemmat ollut 5. liikkeen kautta, siis kansanlähetyksen kautta, lähetteenä Etiopiassa. Ja toki sen kautta on myös isä tullut sitten herätykseen tai tämän liikkeen parissa, mutta me ollaan Harjavuolla seurakunnassa on kasvanut. Ja sitten opiskeluaikana on rukoilevaisliike ja evankeliumiliike tullut myös tutuksi, mutta kirkkokristityt sitten. Kirkkokristityt? Kyllä. Okei, se on paljon parempi termi kuin tämä kulttuurikristityn. No nyt me kysytään, onko uusi uskonpuhdistus mahdollinen? Ja tietysti täytyy nyt hahmottaa se tilanne, että kun me kysytään tällaista, niin täytyy kysyä, että missä, minkä pitäisi uudistua. Puhutaanko me nyt Suomen Evankelisesta-kirkosta vai laajemmin suomalaista kristillisyydestä. Ja tähän liittyen Eero, sinä olet nyt valinnut sen tien, että et enää ole Suomen Evankelisesta-kirkon sisällä toimimassa. Olet toiminut järjestössä, joka ensin oli kirkollinen, mikä se termi oli, kirkollinen rakenne. Nyt se on kirkoksi kasvava kirkko ja näyttää siltä, että ehkä lähitulevaisuudessa sitten ihan itsenäinen kirkko. Eli onko sun näkökulma se, että tämä Suomen Evankelisesta-kirkko ei enää voi kokea uskonpuhdistusta? Sekin on aina pois tästä kirkosta. No siellä missä evankeliumi puhtaasti julistetaan ja sakramentit oikein toimitetaan, niin siellä myös kirkko aina uudistuu. Että en rajaa sitä minkään järjestyksen sisään näin, mutta ehkä omasta henkilökohtaisesta tiestä ja on sitten myös lähetysliittokunnan tiestä sanoa, että toki tämä on ollut siis kirkollinen tie alku, täytyy muistaa se, että jos nyt Luther-säätiöstä vaikka, että ensimmäinen työntekijä sai virkamääräyksen, siis Oulun tuomiokapitulilta. Ja sitten tietysti kompassisuunta on lähtenyt siitä, ei niinkään välttämättä omasta aloitteesta, vaan sitten tämä piispa Huoviselta, että oli se epääminen. Niin se ei tietysti ollut suunniteltu juttu, kuten kaikki ymmärtää, mutta siihen oli tietysti perusteet.
oli virkakysymys ja se kirkkokuri, erityisesti pastorien harvojen kohdalla, mitä muuta sitten on ollut, niin siinä sitten on otettu jo kompassisuuntaan erilleen. Ja 2013 syntyi sitten lähetyshiippakunta, joka voidaan sitten tulkita toki, että on vasta piispa, Risto Soramies tai Matti Väisänen ja näin. Mutta, ja siinä on itse tietty kulkenut, että mun opiskellessani niin tavoite oli se, että mä Evankelismin kirkon pappisvirkaan kiittäisi, mutta se tie kävi sitten niin kuin virkasuun kautta, jäi kulkematta ja sitten tutustuttiin Luther-säätiöön ja Markus-yhteisöön ja sitä kautta sitten lähetyshiippakuntaan. Mutta ehkä vielä sanoisin sen, että on siinä ollut sitten valintani kanssa se, että omia lapsiani, meillä oli sellainen pitkä tilanne perheessä, että lapset ei kuulunut Evankelismin kirkkoon ja me vaimon kanssa kuuluttiin. Ja sitä me monta vuotta vietittiin, että tämä ristiriita on, meidän täytyy joku ratkaisu tehdä meidän perheessä. Ja mä itse sitten en tahtonut, että meidän pojat elää niissä riidoissa ja siinä sellaisessa niin kuin sekauksessa kirkossa, vaan että he juurtuu sitten siihen luterilaiseen seurakuntaan, joka sitten pitäytyy edelleen siihen, mitä on luterilainen kirkko tunnustanut uskollisesti, niin tällä tavalla ehkä sitä omaa tietäni ja niitä henkilökohtaisia valintoja. Okei, no miten se sitten kuulostaa siltä, että sinulla on tällainen henkilökohtainen problematiikka, joka on jäänyt lähetyshiippakuntaan. Ja miten sä ajattelet, että on niin laajemmalti Suomen Evankelismin kirkko, onko sille vielä tulevaisuutta, onko tämä mahdollisuutta vai voit myös ajatella, miten lähetyshiippakunnasta yleensä keskustellaan, katsotaanko siellä, että se menee jo omaa tietään ja se päättyy ikävästi. Niin, ajattelen, että jälleen hiippakunnan, että monesti ajatellaan näin, että me perustetaan nyt uusi järjestys ja rekisteröitetään kirkoksi niin kuin Suomen lakien mukaan. Mutta ihan rehellisesti voi sanoa, että meillä on erilaisia käsityksiä hiippakunnassa, niin pastoreja kuin sitten seurakuntalaisten kohdalla. Mitään suunnitelmaa ei ole. Ja se on mennyt, meillä on keskusteltu paljon tästä nyt seurakunnissa. Ja jälleen niin tilanne ehkä on se, että me puhutaan enemmänkin aina siitä, että mikä on suhde Evankelismin kirkkoon. Niin kuin esimerkiksi järjestöissä puhutaan. Ei puhuta niinkään siitä, että mikä kirkko on. Me tiedetään, että meillä on kirkko, kun meillä on sakramentti ja sana. Ja me ollaan niin kuin turvassa. Mutta se, että sitä identiteetistä tuntuu niin kuin oudolta sitten se suhde, mikä Evankelismin kirkkoon ja niihin niin kuin harvoihin, julkisiin harvoihin ja niihin epämukavuuksiin on. Mutta vastaakseni nyt sun kysymykseen, niin edelleen mä sanon vaan sen, että missä sakramentit oikein toimitetaan ja sana puhtaasti julistetaan, niin Jumala aina toimii. Että mä en rajaa sitä ja näin, että vaikka ehkä haluaisin. Sä et ihan tarkkaan vastannut kysymykseen, mutta tullaan kohta siihen lisää. No, Johan, sä oot koko virkaurassa toiminut ja nyt edelleen haluat toimia nimenomaan Suomen kirkon sisällä. Täytyy kysyä, että oletko niin sinisilmäinen, optimisti, että vielä odotat, että Suomen Evankelismin-kirkko tästä nousee, vai mikä sä asut nimenomaan tekisit sen ratkaisun, että haluat pysyä tämän kansankirkon virallisen rakenteen sisäpuolella? Olen sinisilmäinen ja hyvin kirkasotsainen. Onhan teillä aurinkoa siis heijastaa kyllä niin, että minunkin aikaisemmin. Joo, se, jos ajattelen tätä omaa tietäni, niin on saanut vielä elää sitä aikaa, että Oulun juna kulki ja täällä Kiukaisissa monet kesät Teuvon opissa on saanut olla ja on ruokakarissa leiriä pidetty ja rukoilevaisuusliikkeenä on ollut sillä tavalla kirkollinen liike, että kirkon virka ja sakramentit ja seurakunnan yhteydessä eläminen, vaikka sitten selkeästi tämmöinen niin kuin itsenäinen hengellinen profiili ja kriittinen suhtautuminen niin kuin kirkon niin kuin raamatusta luopuvia ja poikkeavia linjauksia, niin kuin sitten on jo ihan kodinperuja opettu ja sitten opiskeluja ja muun myötä sitten Paavallisen ja tunnustusrintamaa, tämmöiset on tullut tutuksi. Mutta kuitenkin tämä niin kuin tie kirkon virka- ja seurakuntapapiksi ja jos ajattelee nyt sitä niin kuin muistoa, mikä nyt takanapäin sitten niin Keminmaan seurakuntaa ja myös
kuitenkin Livinkasta ennen ollut semmoisia paikkoja, joissa on niin kuin paljon siunauksellista ja hyvää ja niin kuin parhaimmillaan se, mitä niin kuin kansankirkko voi olla. Joskin nyt sitten kun ajattelee, mitä on tapahtunut tässä muutama viikko ja kuukausi taaksepäin, että siellä on käytännössä seurakunnan linja ja virat ja työntekijät muuttunut 180% tai 180 astetta eli todella niin kuin raju muutos. Se on myöskin sitä kansankirkon niin kuin hyvin ikävää todellisuutta, että semmoinen niin kuin jatkumo ja kestävyys on niin kuin, nyt siellä Kemivaalla sitten ihmiset vaihtaa tilannetta ja kuka lähtee kirkosta ja niin kuin vaihtoehtoisia kuvioita valmistellaan ja järjestellään, että missä voi käydä jatkossa sana- ja sakramenttien hoidossa. Mutta se varsinainen kysymys niin kuin tästä omasta olemisesta ja elämisestä, niin aika paljon kipuilua niin kuin sillä tavalla liittyy siihen, että usein suurta vierautta kokee niin kuin tässä, että minkälainen on tämä kirkko, missä palvelee ja niin kuin, jos ajattelee tätä kirkon hallintoa ja rakennetta, piispojen linjauksia ja muuta tämmöistä, niin se on kovin erilainen todellisuus sitten. Että jos mitä vähemmän on tuomiokapitulia ja piispan kanssa tekemisissä, että on siellä paikallisseurakunnan rauhassa, niin saa tehdä siunattua ja hyvää työtä mutta sitten se niin kuin hallinnollinen ja tämmöinen niin kuin kirkon linjaukset, nyt nämä viimeiset keskustelut tästä homoliitoista ja muista tämmöisestä, niin ne tuntuu kyllä niin vierailta ja vaikealta sitten itsensä mieltää semmoiseen joukkoon. No he tässä kohtaa sanon, että jossain kohtaa annan sitten myöskin yleisölle tilaisuuden esittää kommentteja tai ehkä mieluummin kysymyksiä näille meidän keskustelijoille. Se aika ihan vielä, mutta varautukaa siihen, että tosiaan saatte osallistua tähän keskusteluun. No mä jatkan Johannes sun kanssa tuosta äskeisestä vielä, että siis sä oot nyt päättänyt toistaiseksi ainakin olla kirkon sisällä toimia, mutta onko se sulla semmoinen ikään kuin periaatekysymys, että kirkon sisällä pysytään, tuli mitä tahansa vastaan, vai voitko kuvitella semmoisen tilanteen, että joudut tekemään vastaava ratkaisu kuin Eero on tehnyt? Voin kuvitella, mutta ehkä enemmän sitten semmoista niin kuin rajapinnan hakemista tässä mennään. Nyt tämä positio, missä tällä hetkellä on, niin on tosiaan järjestön palveluksessa, SLEyn palveluksessa ja kuitenkin sitten niin kuin luterilaisen kirkon yhteydessä on se Jumalan palvelus, mitä olen paimenena sitä messuyhteydessä johtamassa. Se on jotenkin poikkeuksellinen tämä koko tilanne ja kirkko-opillisesti on kysymyksiä siihen, että mikä tämä meidän niin kuin tilanne on ja jotenkin tämmöinen niin kuin sinnikkyys ja sitkeys kaikesta skitsofrenisesta tunnelmasta huolimatta niin kuin olla täällä kirkon piirissä ja parissa. Ne perustelut, mitä joskus on esitetty, että on mahdollisuuksia, toimintamahdollisuuksia, tiloja, päästään sinne ja tänne mukaan, niin ne ei ole oikein kestäviä, että ne ei ole niin tosiakaan. Että monet tilat ja paikat on kyllä aikoja sitten ja mahdollisuudet mennä kirkkoihin niin paimenen näkökulmasta. Virkoja ei ole saanut aikoihin. Että kyllä se niin koko ajan, jos Kemimaan kaltainen seurakunta tai mitä tapahtuu Kemijärvellä tai jossakin muussa paikassa, missä joskus on ollut niin kuin siunattua ja hyvää seurakuntaelämää, niin kun sieltä vanhuskoiset papit lähtee, niin mitä tulee tilalle, niin silloin kysytään näitä vaihtoehtoja sitten. No ihan vielä tämmöinen kuvitteellinen tilanne, täysin kuvitteellinen. Nykyinen työnantajasi SLEY, sen hallitus päättäisikin, että me perustamme oman uuden SLEY-kirkon. Lähtisitkö mielellään mukaan siihen vai olisiko sinulla jotain kriittisiä kommentteja tämmöisen päätöksen tekijöille? No se tietysti on niin yhden hallituksen kokouksen päätös, vaan sitä varmaan prosessoitaisi jonkun aikaa ja silloin siinä ehtii sitä keskustelua käydä, että kyllä semmoistakin keskustelua käydään. Okay. No oikeastaan sitten sama kysymysjuttu on ikään kuin näkökulmasta, niin Eero, että
mitä Suomen Edut-kirkossa pitäisi tapahtua, jotta lähetysliittokunta vetäisi käsijarrulla ja totesi, että hetkinen, tämä prosessi pysähtyy, me jäädäänkin tähän kirkkoon, vai onko se täysin, niin kuin minä tunnistin, että juna meni jo? No ensin ehkä siitä mielikuvasta, että mä ajattelen, että Suomen Edut-kirkon ja näiden päättävien elimien pitäisi vetää käsijarrusta, tehdä se U-käännös. Että jälleen meillä on niitä, jotka ollaan lähdetty ja tunnustusta, se mikä siis koskee kaikkia kristittyjä kaikkialla, niin meillä on sitä muutettu ja vaikka järjestys, joka on Suomessa paikalla, niin siitä ollaan erottauduttu. Mutta jos näin nyt sitten leikitään, niin ehkä nyt sitten virkaan liittyen siis tämä naisten tai kielto, Herran käsky siitä, että kielto siis naisten opettamisesta seurakunnan kokouksissa. Niin tästä tulisi tehdä parannus, se mikä kuuluu siis Suomen Edut-kirkon pappisvirkaan ja siihen järjestykseen ja tunnustukseen tällä hetkellä. Ja toki mä ajattelen, että sitten siis tämän kokoisessa kirkossa niin siis tämä kirkkokuri, eli siinä ymmärrettävästi siis ihmiset ajattelee eri tavalla ja siihen se tulee sallia ja seurakuntalaiset ajattelee eri tavalla, mutta pastoreita kohtaa erityisesti. Että se mitä pastorit opettaa, niin sellainen on myös seurakunnan usko. Ja tunnustus seurakunnassa käytännössä tulee pastorien kautta. Ja meillä on yksi kokemuksia siitä, että meidän seurakuntaa tulee vaikka Hammosta väkeä, jossa sitten pääsiäisen aikana pastori on kieltänyt ylösnousemuksen historiallisuuden. Ja silloin ei ole enää sitten syntianteeksiantoa, ei ole enää ehtoollista tällaisessa. Kyllä näissä nämä nyt kaksi ehkä mainitsen, mutta tämä toimintaympäristö on jälleen muuttunut niin paljon, että voidaan puhua niistä rukoushetkistä tai näin, mutta julkisessa liturgiassa kirkon uskoo, siis miten tehdään kirkossa sitä ja osallistua rukouksiin, niin siis se on tosi vakavaa, että meillä on tämmöinen rukoushetki samaa sukupuolta olevia. Siinä mä ajattelin, että mikä meidän rukoushetki saa. Jos meillä on matutin ja laudessa ja kompettuun, niin mitä niissä? Ei hetkipalveluksessa ei ole mitään ongelmaa, mutta tämä on siis tosi vakava asia ja näin osa liturgista aineistoa. Tämä on myöskin uskonpuhdistuksen ydinkysymyksiä ollut 1500-luvulla ja varmaan meidänkin tilanteessa se, että olisi oikea opetus. Mitä haluttiin uudistaa, Luther halusi uudistaa viran. Katolisen kirkon virka oli hyvin monella tavalla korruptoitunut ja nämä väärinkäytökset, mihin evankeliumi oli sitten hävinnyt kokonaan ja näin, niin kyllä siinä on monenlaisia liittymäkohtia siihen, että paimeinen virka on mädäntynyt hyvin rankasti ja sieltä vuotaa sitten se myrkky tänne seurakuntien elämään. Tämä kuulostaa siltä, että jotta lähetysvirkakunta voisi tulla takaisin kirkon yhteyteen, edellyttää, että kirkolliskokous 3/4 enemmistöllä päättäisi lakkauttaa naisen palvelustilan Suomessa. Se taitaa olla tosiaan... Edustaja-aloitteita on. Niin, joo. Näyttää siltä, että lähetysvirkakunta järjestäytyy kirkoksi, että mä käyn kyllä niin optimisti, että semmoinen tapahtuisi tässä ihan kovin pian. Mutta tämä on ollut tämmöistä vähän taustetusta. Nyt me tiedetään, minkälaiset keskustelut meillä on, minkälaisista kirkkonäkemyksistä nousevat. Ja nyt mennään lähemmin tähän itse meidän teemaan, eli tähän uskon puhdistuksen mahdollisuuteen, tai ehkä voidaan sitä vähän vielä laajentaa uskon puhdistuksen tai tämmöisen hengellisen uudistumisen ja heräämisen mahdollisuuksiin. Yleensä Suomessa tai sitten Suomen Edut-kirkossa sen sisällä. Nyt kumpi vaan voi vastata ensin. Näettekö te tällä hetkellä Suomessa, joko kirkon sisältä tai ulkopuolella, jotain semmoisia merkkejä, jotka kertoisi jostain uudesta hengellisestä elämästä tai jopa uskon puhdistuksesta tai uskon puhdistumisesta jollain tavalla? Onko jotain positiivisia merkkejä vai onko kaikki suunta lain alaspäin? No on, totta kai, että kirkko pysyy aina kaikkisesti ja tälläkin hetkellä Herra Suomessa, sitä ei ole lupausta. Niin, no tällä hetkellä ainakin on useita seurakuntia. Ja voisi sanoa ihan konkreettisesti sen, että isossa koulutusta on meillä lähetysliittokunnassa
vetäminen. Mä oon ilonnut tosi paljon siitä, että näin nuorilla on kirkon usko. He on tehnyt tehtäviä vastaan. He on löytänyt siis seurakuntayhteyden, levon, siis alttarisakramentin ja kasteen ja sanan äärellä. Ja näihin niin tarrautuu ja löytänyt siis rakastava isän. Ja siinä on niin kuin, selkeästi siis tämmöistä uudistumista. Ehkä voisi sanoa sellaisia innostuksen kohteita, mitä on ajatellut, vaikka en ehkä jaa niin kuin, sanotaan kirkollista yhteyttä, niin tämmöinen kampanja, mahdollisuus muutokseen. Ja sanon siinä, että mua innostaa se, että on rohkeita kristittyjä, jotka siis todistaa uskosta ja pitää, niin kuin on pussi pysäkellä mainoksia. Ja ymmärrän se, että ne seurakunnat, jotka on tässä mukana, ei kaikki ole luterilaisia ja näin, mutta se on semmoinen, niin kuin, mä ajattelen, niin kuin hieno asia se rohkeus. Ja jotenkin toivoisin, että siis meidänkin seurakunnissa uskallettaisiin siis, tunnustaa siis ihan elämällä. Ja on se sitten, että tullaan kirkkoon tai ristää kädet työpaikalla tai jotain muuta, mutta näin. Sitten ehkä voisi tämmöinen, että mä katselin tuossa YouTubesta semmoisen video, missä kristillisten lehtien toimittaja järjesti Helsingin Vanhuskirkossa tämmöisen tilaisuuden, jossa siis käsiteltiin menestysteologiaa, siis sitä, että usko näkyy elämässä taloudellisena ja fyysisen menestyksenä, niin lupaus. Ja siinä hän niin tuomitsi sen, että ja monen kertaan oli erilaisia puheita. Ja jälleen mä ajattelin, että tämä oli hyvä, että jonkinlaisia rajoja tuodaan ja pyritään tekemään tällaisia asioita. Ja sen voi niin valtavan terveenä myös tässä ajassa, missä niin suvaitsevaisuus tuntuu ja sellainen olevan niin se, mitä tarvitaan ja tarjotaan vastauksena kaikkeen. Tuli mieleen, tuosta sanoit näistä mahdollisuusmuutokseen mannekiinista, jotka omalla kuvallaan uskaltaa julistaa, niin joku kertoi kerran jostain ammattikoulusta, missä oli yksi kristitty kaveri, joka olisi halunnut todistaa muille, mutta ei oikein tiennyt, miten uskaltaa ja miten tehdä, niin otti sitä valokuvan, teki siitä julisteen, kirjoitti tekstiin, että olen kristitty, tulee minulta kysymään miksi, ja laittoi niitä koulun seinään. Sitten tuli ihmiset kyselemään niin, että sitten jonkin ajan puuttuu, siellä oli semmoinen kuva, missä oli ryhmä ihmisiä. Ne olivat kristittyjä, tulee kysymään miksi. Oliko sulla, haluaisitko Johan jatkaa tähän? Kyllä mä ajattelen, että tämä paikallisseurakuntien tasolla edelleenkin on hengellistä elämää ja kristittyjä, jotka niin kuin löytää ravintonsa ja niin kuin uskollisia työntekijöitä. Voisi sanoa monella tavalla maan hiljaisia. Niitä on. Ne tietää, onko se enemmän niin saattohoitoa vai onko se jotain uutta kasvavaa? Joo, se kyllä siellä niin kuin hengellistä heräämistäkin jossakin on. Ei mulla ole mitään henkilökohtaista, toki niin kuin oman seurakuntataustan kautta siellä on onneksi semmoista jotakin tapahtunut, että se sanan kylvetty ei turha. Siihen saa edelleenkin luottaa ja se kylvetty sana kantaa hedelmää vielä senkin jälkeen, kun on sitten väki vaihtunut. Mutta kyllä mä ajattelisin, että myöskin tämä, niin kuin puhuttiin toimintaympäristön muutoksesta ja tästä tilanteesta, joka on hyvin uudenlainen ja erilainen, niin se, että on tämmöisiä uusia jumalanpalvelusyhteyksiä, uusia messuyhteisöjä, myöskin ajattelisin siihen noi lähetyshiippakunnan jumalanpalvelukset, niin kyllä se yhdenlainen elämänmerkki on se, että halutaan selkeästi oikeata ja puhdasta Jumalan sanaopetusta ja väkeä tulee koolle. Ja niin kuin ajattelisin että lapsityön näkökulmasta sitä, että siellä on lapsiperheitä, pyhäkoululaisia, tätä niin kuin kasvavaa polvea paljon mukana. Ja se on tässä koko kirkon uudistuksen ajatuksessa yksi iso asia, että miten me välitetään evankeliumia, miten lapset kasvaa ja juurtuu kristillisen uskoa ja tulee tuntemaan Herran Jeesuksen omana vapautta. Jos tähän vielä sanoisin tosiaan, että kun me puhutaan uskonpuhdistuksesta,
niin siinä on niin kyse kirkollisesta uudistuksesta ja se on siis aina pitkän aikavälin asia. Että toki niin herääminen se on hienoa, että ihmiset siis tulee uskontaan, miten sanotetaankin se. Mutta tosiaan se, että Jumala lähetti poikansa maailmaan ja hän tekee lähetystyötään juuri alttarisakramentin ja armovälineiden kautta. Ja se on niin sitä, että hänet kohdataan jatkuvasti ja löydetään se seurakuntayhteys. Se on se niin Jumalan missio, lähetystyö. Ja ajattelen näin juuri, että ne Jumalanpalvelusyhteisöt ja erityisesti siis seurakunnat on sitä niin kuin heräämistä ja niitä paikkoja. No täytyy nyt näihin messuyhteisöihin. Tämän kysymyksen jälkeen mä annan sitten ensimmäisen yleisövuoron, jos halutaan kysyä. Mutta nyt erityisesti lähetysliipakunnan messuyhteisöistä, eli se osittain koskee myöskin järjestöjen yhteisöjä. On kritisoitu siitä, että lähinnä vaan kokoaa jo sitä aktiiviseurakuntaväkeä ehkä paikallisseurakunnista ja tavallaan kalastellaan toisten verkoissa. Mutta tämmöisiä niin kuin, miten asiaa sanotettaisiin, pystymetsästä tulevia on kovin vähän. Miten tällaiseen kritiikkiin vastaisitte, tällaiseen arvioon? No, mä tunnen tilanteen vaikka pääkaupunkiseudulla, niin kyllähän meillä siis kastetaan niin lapsia kuin aikuisia ja meille tulee siis ei vain niin herätysliikeväkeä ja kokenutta kristittyjä, vaan aikuiskaste käytössä. Siis kaste. Niin, okei. Se on sekä lapsia että aikuisia sitten iältään. Ja näin niin kuin sanoisin toi ensimmäiseksi. Ja, toki on totta, että meillä on, mikä on ihanaakin, että meillä on monista eri siis herätysliiketaustoista ja kirkoista, mutta ajattelen, että miten itse kun niin erosimme kirkosta, niin mä ajattelin sitä Evlut-kirkosta niin sitä näin, että vaikka se on ihan todellinen ero, että siis mä en ole Evlut-kirkon jäsen ja se merkitsee kaikin tavoin eroa, mutta silti suhde voi jatkuu. Ja mä edelleen siis ajattelen, että tämä on paras tapa, millä mä palvelen tätä kristikuntaa ja nyt suomalaisia ollaan täällä. Ja se suhde jatkuu ja sitä osoittaa nyt se, että mä saan olla täällä Paavolin synodissa esimerkiksi. Joo, mä olen kirjoja. Joo. Ja näin, että sekä niin tämmöinen, niin, että me oltaisiin jotenkin niin eri leiriä ja niin varastellaan jotenkin jäseniä. Ja sanoisin sitten, että meissä kaikissa asuu se vanha luonto, josta sitten Timo jo aamulla sanoikin, että elämän loppuun saakka. Me tarvitaan sitä herätystä itse ja niin joka päivä. Ja että myös se on lähetystä ja myös meitä varten niin Kristus tulee ja on uhrattu tänäkin päivänä. Näin, mutta monenlaista seurakuntaväkeä on. Haluatko tähän kommentoida? Mites teillä Porissa? Te olette kalastellut kaikki sieltä Porin lähetysliipakunnan. Mikä se on Porissa tuo lähetysliipakunnan? Niin, taitaa olla niin, että siirtynyt vaikka sinne Porin SLE-yhteisöön myös. Siis on semmoista liikennettä ollut. Me ollaan niin kovassa kilpailuasetelmassa. Me kilpaillaan kuolemattomasta sieluista ja mulla on oikein mukava ja hyvä velinen yhteys Niemisen Miikan kanssa, joka siellä Porissa ja siellä on yli 86 000 asukasta. Sinne mahtuisi vielä aika monta muutakin maanpallosta ja kaikki täyteen, niin mä en näe sitä niin minkäänlaisena kilpailuastelmana eikä tämmöisenä kalastelukysymyksenä, vaan se, että niin kuin siellä tosiaankin riittää, työtä riittää ja ihmisiä riittää ja niin kuin tehtävää. Tämä ei niin mikään etupiirijako, että tämä kaupunki oli meillä ensin, että miksi te tuutte tänne. Että kyllä näin se on niin kuin omat kipunsakin varmasti ja näin, mutta kun mä oon katsellut sitä Kevinmaan vinkkelistä tänne etelään päin, missä niin näitä uusia yhteisöjä eri tavalla noussut, niin nyt nousee siellä pohjoisessakin jotakin. Niin, se on niin kuin, mieluummin ajattelisi täältä sielun pelastuksen evankeliumiasian kannalta, että niin kuin jos kirkko olisi viisas, niin antaisi vaan niin kuin kaikki ovet auki ja tilat käyttöön ja muuta. Että jos kerran haluatte tehdä ja pitää, järjestäkää. Täällä on tyhjillään näitä kirkkoja, pitäkää messuja ja antaisi mahdollisuuksia, että saadaan opettaa Jumalan sanaa ja järjestää oikeita. Se on niin tämä patoamus ja niin kuin Timo viittasi alussa tuolla Timo Hämäläinen
alkusanoissaan filistealaisten kaivojen tukkimiseen, niin semmoista henkeä on ihan liikaa. Valtapolitiikka, jossa niin kuin monopoliasemasta käsin määritellään, että kuka saa olla mitäkin. Siinä niin hengellistä näkyä. Oikeastaan tämä on kysyä kysymyksen, niin mä toivon molemmilta yhden sanan vastauksen yhtään aikaa, ja toivon, että se on samanlainen. Onko Suomessa, onko kirkkojärjestö ja kirkkolaki sellainen asia, joka ikään kuin estää tämmöisen uudistumisen? Ei. Ei, okei. Okay. Eikö se nimenomaan estä näiden messuyhteisöjen syntymistä? Kun ei saa järjestää ehtoollista, kun ei ole lupaa. No siellä on näitä erilaisia laittomuuksia, heikon komitean mietinnöt ja muut, mitkä on niin tullut ohi ja yli sen, mitä on niin lupa ja valta päättää. Että se on niin tämmöinen niin laittomuuden tila, millä niin Jumalan sanan rikkominen on ensinnäkin laittomuutta, että sieltä se lähtee tämä ongelma. Okei. Okay. Niin. Me voidaan miettiä niitä käytännön asioita ja vaikeuksia, mitä näihin liittyy, mutta kyllä se ihan totta, että ne tunnustuksen asiat on ne, mitkä sitten, siis se uskon kohteen ilmoitus itsestään, niin se on kuitenkin se, mikä varassa me sitten eletään ja ne niin kuin vääristämät siellä, että monenlaista sitten. Niin. Mutta nyt yleisöltä pari kysymystä, sieltä ensimmäinen. Kiitoksia. Halutaanko ehkä kysyä jotain paneelista tai korjaan keskustelijoilta? Jos ei, niin jatketaan näillä. Hiukan siellä oli kysymystä, että miten voi uudistua tämä meidän kirkko. Niin, oli retorinen kysymys. Jos mä kuitenkin hiukan tartun siihen. Yksi vaihtoehto, mikä ei ole helppo tie, mutta voisi olla semmoinen, että otettaisiin rahat pois kirkolta. Hei, me tehdään päätös, että sinulta me pois rahat kirkolta. Siis tämä verotusoikeus ja kaikki se, missä niin tämä on valtava laitos, 20 000 työntekijän ja maaomaisuuksien ja kaiken muun kanssa. Tämä niin varsinainen kirkon asia hukkuu siihen hyvän tekemiseen ja kaikkeen muuhun, mitä sitten on. Ja en tarkoita sitä, että kaikki kirkon työntekijät pitää silti sanoa ja muuta, mutta siinä on niin semmoinen rakenteellinen vääristymä, mikä ei palvella asiaa. Siinä on jo toinen aloite vielä tässä kirkolliskokouksessa. Ehdotaan, että kirkon rahoista leikataan puolet pois ja annetaan jonnekin muualle. Tekninen pyyntö hieman lähemmäksi mikrofonia. Selvä, hieman pehmeä ääni. Vahvistetaan vähän. No nyt mennään hetkeksi 1500-luvulle. Lutherin aikana se uskon puhdistuksen sisällöllinen kärki tähtäisi ennen kaikkea vanhurskauttamisoppiin ja anekauppaa vastaan. Sehän oli se varsinainen kimmokikko uskon puhdistukselle ja Lutherin teesit nimenomaan puhuvat anekaupasta ja siitä, mitä on oikea parannuksen tekeminen, toisin kuin tämä anekaupan mukainen rahan maksaminen. Se oli siis Lutherin aikaan se keskeinen ongelma.
No miten sitten jos ajatellaan tänä päivänä, että katsotaan ympärillemme Suomen Evankelimia-kirkkoa, Suomea laajemmin, niin mikä olisi tänään se ikään kuin kärkiasia, johon pitäisi puuttua, se suurin ongelma meidän Suomen Evankelimia-kirkossa tai Suomessa laajemmin? Kyllä Matti, se Raamatun asema, niin kuin se heijastuu, tämä yksin Raamattu oli uskonpuhdistuksen keskeinen periaate. Ei se ei ollut mitenkään yksin, vaan sen kanssa, niin kuin, jotta se Raamattu ymmärretään oikein niin on tämä sitten yksin Kristus mukana, eli tämä uskon vanhurskaus. Nämä niin kuin, hienosti sanotaan muoto- ja materiaaliperiaatteet, ne niin kuin molemmat kuuluu niin kuin uskonpuhdistuksen ytimeen. Eli löydettiin ja nähtiin se, että Jumalan sana on se voima ja vaikutus. Ja sitten nimenomaan oikein ymmärrettynä se, että evankeliumi Kristuksesta on se joka niin kuin antaa sen todellisen sisällön eli se, että Raamattu kädessä tulee myöskin niin kuin, tuli katolinen kirkko ja tulee monet muutkin asiat ja voidaan niin kuin pakottaa vaikka uudistaa Raamatun mukaiseksi asioita, mutta niin sisältä käsin ja sydämestä käsin täytyy muutoksen lähteä. Ja se, mikä oli Lutherin oma henkilökohtainen löytö, miten hänen sydämensä muuttui ja alkoi elämään. Paratiisin portit avautui, kun hän oppi tuntemaan Jumalan vanhurskauden. Että se ei olekaan jotakin, mitä Jumala vaatii meiltä, vaan Kristuksen tähden hän lahjoittaa. Ja se oli niin se todellisen muutoksen avainvoima on siinä uskossa. Ja silloin myöskin niin Jumalan sana tulee kunnia-asemaan. Se Jumalan sana on se voima, joka voi tehdä ja saada aikaan ja muuttaa. Ja niin se on se sana, joka tyhjästä voi tämän maailman. Niin tuohon on helppo yhtyä ja se on myös Slen-historiassa ollut, jos ajattelee Fredrik Gabriel Hedberg ja Slen alkua, niin hänkin löysi sen vapaa evankeliumin, joka sitten tuli siihen erännäiseen tilanteeseen, joka etsi sydämestä varmuutta, mutta hän löysi sitten Jumalan lupauksista ja sakramenteista sen, missä hän turmeltuneena syntisenäkin saa käydä ja omistaa arvoa. Ja varmasti tämä on sellainen, että meillä on monenlaisia ongelmia aina tarjotaan sitä, että on ihmisen heikkous vaikka, että sanotaan, että se on sellainen, mihin kirkko tarvitsee apua, mutta ehkä sitten se vastaus on siihen sitten, että tuetaan jollain tavalla, vaikka sosiaalisesti. Mutta nämä kumminkin syntikysymys on se, missä kirkko on niin kuin omalla asialla niin kuin erityisesti. Mutta ehkä tarttuisin vielä siihen, että ehkä just näihin rakenteisiin ja semmoisen niin kuin 20 000 jäsenen seurakunnan miellyttävyyteen niin toisin myös muutosta. Että minkä mä olen lähetyshiippakunnassa sitten totenut tai kokenut on se, että kun meillä on vaikka jäseniä 74 tällä hetkellä omassa seurakunnassa, niin pastori tosiaan tuntee henkilöt. Ja ihan samanlaisia seurakuntalaisia siellä kuin missään muualla, mutta että se suhde on siinä niin kuin tällainen tilivälit sitä kautta lyhyet. Ja samoin niin kuin myös pastorin kohdalla, että mä en voi sinne mennä ja ihan mitä vaan päästää suustani, vaan seurakunta todella niin kantaa tällä tavallakin ja valvoo. Ja siinä on sitten se henkilökohtainen niin ominaisuus ja yhteisöstä me ollaan paljon puhuttu. Niin se on ihan totta, että kasvoja tarvittaisiin. Ehkä näin, mitä tässä kommentissa oli, niin paljon kirkosta myös, siis evankelimia-kirkosta, luodaan pahoja mielikuvia internetin kautta ja me uskotaan ne ja yleistetään ne. Mutta se ei ole aina totta. Et paljon on hyvää työtä ja evankeliumia edelleen julistetaan, että on hyvä muistaa se. Että mä ehkä senkin takia sanoisin, että seurakunnassa on hyvä kohdata ihmiset. Siis kasvattaa ja antaa sille siis seurakunnan työlle kasvot, että olisi mahdollisuus tutustua ja näin sitten luottamusta voi syntyä. Ja sitä kautta syntyy sitten se oikea kuva myös seurakunnasta. Että me ei Evankelimia-kirkkoa tai lähetyshiippakuntaa tai Sleytä tai jotain muuta järjestöä opita tuntea mistään internetistä, vaan että me täytyy
Helsingissä mä kuulin, että siellä oli tehty kotimaan tai jotain työntämistä strategiaa, niin 2 kaveria oli mennyt kadulle ja sitten tälle kasvattaa pysäyttänyt ihmisiä ja sanoi, että ei, mitä mieltä olette tämmöisestä kirkosta. Ja ne miettii sitten tätä uutta tilaa, minkä se Leo saanut. Mä ajattelin, että siinä on jotain niin kuin mullistavaa. Että ei me tarvita näitä uusia välineitä välttämättä ja siis medioita, vaan me tarvitaan kasvoja ja käsiä ja sitten evankeliumi. Se on nyt tosi tärkeää. Tämä oli hienot vastaukset sikälikin, että Paavalin synodista sanotaan, että se on yhden asian liike, me ei mitään muuta tee kuin vastustaa naispappeutta. Ja meillä on 2 hallituksen jäsentä, kumpikaan ei nostanut naispappeutta suurimmaksi ongelmaksi, vaan nimenomaan raamattukysymys ja tämmöisiä isoja evankeliumin saavuttamisen kysymys tai julistamisen kysymys. Niistä loppujen lopuksi on todella kysymys. Meillä on aika käydä lyhyen, minulla on täällä pari vielä tällaista kohtaa kysymystä, joihin toivon aika lyhyitä ytimekkäitä sitten kommentteja. Jos me haluttaisiin nyt olla uskon-uudistuksen asioilla ja tehdä ikään kuin jotain sen eteen, niin miten se voisi toimia käytännössä? Lutherin aikana se oli sitä, että Luther meni ja naulasi 95 teesiä kirkon oveen ja siitä se lähti liikkeelle. Mikä se tänä päivänä voisi olla? Kirjoittaa valituksia huonoista papeista vai lähettää edustustoja piispojen luokse vai kirjoittaa lehtikirjoituksia vai mikä olisi se, mitä voitaisiin tehdä? Ehkä mä tässä ajassa, missä siis ihmiset on sosiaalisesti valtavan erillään toisistaan, käyttää internetiä ja kohdataan niin, että ei haisteta eikä nähdä tai voida koskettaa ihmisiä. On siis se on kanssakäyminen valtavan vaikeaa, epäillään ja ei tiedetä mitä toinen tarkoittaa. Ehkä semmoinen, että me kohdattaisiin ihmisiä. Ehkä sen ei tarvitse olla sitä kitarakuoroa ja traktaatin antoa, mutta että antaa ihmisille suuvuoroja just näin, että mitä sä ajattelet kirkossa ja jos voisi kertoa että siitä, että meillä on tämmöinen seurakunta. Tai sitten, kyllä mä ajattelen, että samalla voi sanoa, että esimerkiksi internetin käyttö, mistä vaikka voi sanoa, että rukoilevasta sivulla on Timo vastailu nuorten kysymyksiin, varmaan aikuistenkin. Ja se on ollut esimerkiksi yksi tapa, koska nimi esimerkiksi samaa, mikä on ollut mulle suuri juttu. Mutta niin läpi ajatellusti niin näiden tämmöisten medioiden käyttö, missä on monenlaista, että tuottaa sinne ihan uskon perusteista niin materiaalia ja vaikka Hippakunnan katekismuskurssi YouTubessa ja tällä tavalla ja saarnaa sinne. Paljon meidän messuyhteisöihin tulee esimerkiksi, kun on ihmiset kuunnellut saarnaa, niin sitten tulee käymään. Mutta ehkä sellaista tarjoaa. Ihmisten kohtaaminen ja uuden median hyväksikäyttö. Joo. Näin vähän. Siinä on tämä ajatus, että mennä sinne, missä ihmiset on, niin monet käyttää, että se olisi todella kirjava tarjonta, mitä on tuolla internetissä ja sosiaalisessa mediassa ja muuta, mutta kyllä siellä sitten hyväkin ääni kuuluu, että kun se on, ja nimenomaan se voi olla se ensimmäinen täky ja kontaktipinta sitten siinä seurakuntaelämään. Jotenkin mä sitä seurakuntaelämää sillä korostaisin, että siinä semmoinen uskollisuus ja se niin kuin edelleenkin niin kuin uskonpuhdistuksenkin ydin oli se, että Jumalan sana on elävä ja vaikuttava. Ja kun sitä pidetään esillä ja sitä julistetaan ja opetetaan ja sen äänellä kootaan ja kutsutaan, niin Jumala on sitten se, joka antaa myöskin kasvua. Ja totta kai me rukoillaan hengellistä herätystä ja uudistusta. Ja ei me hallita tätä maailmaa, koska me ei hallita näitä maahanmuuttajia, joita tässä liikkuu ja kulkee ja minkälaisen muutoksen ne mahdollisesti tuo koko meidän yhteiskuntaa ja kirkko. Niin kuin Timon esityksestä äsken kuultiin, niin Jumalalla on pari muutakin koettia varattuna, mikä ei ehkä ole meidän Suomessa. Hyvä. Sitten viimeinen kysymys. Luther silloin uskonpuhdistuksen ihan ensimmäisenä vuosina, niin hän kirjoitti muutaman tämmöisen hyvin keskeisen reformatorisen peruskirjan, muun muassa kirkon Baabelin vankeudesta ja kristityn vapaudesta ja Saksan kansan kristilliselle aatelille kristillisen säädön parantamisesta. Nyt, jos te molemmat saisitte kirjoittaa yhden tämmöisen reformatorisen
tärkeää kirjaa, mikä sen nimi olisi? No mä tätä kysymystä mietin. Mä varmaan kirjoittaisin kyllä yhtään kirjaa. Niitä on tässä maailmassa, että on paljon viisaampia kuin minä, niin mä en kirjoittaisi kyllä aina tätä kirjaa. Mä ehkä tutkisin Raamattua ja yrittäisin julistaa sit sunnuntaina tai niissä Jumalan palveluksissa. Hyviä kirjoja on valtavasti. Kirjat ovat kokeneet innoa. Ja niin se on totta, Lutherin aikana kirjapalvelut oli ihan uusi, ja piti käyttää. Niin, ne on paljon me ollaan, tämä on just perinteinen herätysliikkeet myös, että kirjojen julkaisuun liittyy tähän niin toimintaan ja herätykseen Suomessa usein, niin on lähetyshiippakunnallakin ollut. Ja me ollaan niin vanhoja, hyviä luterilaisia kirjoja, joita on uusiakin julkaistu. Että ei tarvitse pyörää keksiä uudestaan. Mä ehkä sanon, että piispa sanoi mulle piispan käynnillä Risto Soramies, että muista kun Eero Saarinen, että valmistat sitä ja ajattelet evankeliumin kohdalla, että tämä on niin kuultu, että tulee se ääni jossain, älä kuuntele sitä ääntä. Että luota vaan siihen, että sitä samaa vanhaa Jeesusta ja evankeliumin julista, niin hyvä tulee. Että älä mieti niitä, että mitä uutta minä voisin ja näin. Tämä on hyvä. No kirjoittaisiko Johanna? Mä oon vähän samoin linjalla tästä kyllä, että ei oikein kauheasti niinku... Me ollaan eri sukupolvia. Videoblogi. Saatiin kirjailija, tohtori ja sun pitää olla jotain sanottavaa ja kirjoittaa. Meitä ei pistää lukemaan kirjaa, vaan katsomaan videoblogeja. Hyvä, katsomaan me saa vaan 2 minuuttia lyhyempikin, sitten puolen minuutin jälkeen kiinnostus menee. Sulla on hyvin harjoituskirjoja. Joo, hyvä kiinnostus, että seuraamaan videoblogeja. Nyt Paavalin synodin kotisivut uudistuvat tässä toivottavasti hyvin nopeasti ja me ruvetaan sinne laittamaan videoblogeja. Ja muun muassa tämän viikonlopun nämä luennot, sikäli kun tämä äänitys on tasoltaan nyt onnistunut, siis tekniseltä tasoltaan, sisältönä on ihan loistava, niin myöskin nämä sitten löytyy sieltä meidän uusilta sivulta, että näihin voi palata tai sitten linkata ystävältä. Jos vielä jollakulla yleisöstä joku yksi kysymys tai kommentti tähän mahtuu, ja sen jälkeen niin päätetään tämä tilaisuus, lähdetään iltapalaan. Joo. Siellä on yksi Tuomas. Uskon-uudistuksen alkuun liittyy myös sosiaalinen reformaatio, joskin kaikki se aika nopeasti saapui sitten pois tämä köyhän kansan uudistuminen luterilaisissa maissa. Tänäkin päivänä on merkkejä siitä, että on kasvavia seurakuntayhteyksiä siellä, missä diakonia ja todistus kulkee käsi kädessä. Olisiko tässä jotain uudelle uskon-uudistukselle? Ehkä jotain sieltä vanhasta, mitä pitäisi tuoda tähän päivään. Diakonin mukaan tai tunnustaviin yhteisöihin. On varmaan tämmöinen niin ateriayhteys ja niin ruokaan liittyvät ja monenlaisia auttamiseen liittyvät kysymykset. Sitten on myöskin suurta yksinäisyyttä ja kaikenlaista tämmöistäkin niin kuin erilaisia sosiaalisia vaikeuksia kieltämättä paljon, mihin kristityillä on vastattava. Ja se on nimenomaan koko seurakunnan asia. Se paimen ei vastaavan, niin tässä pitäisi niin pystyä keskustelemaan. Niin kuin, se on ehkä meidän kirkon yksi vaikeuskin, että on niin valtava määrä sivilisalaattia, missä on niin kuin kirkon virka mukana ja se sananjulistus ja opetus ja se, minkä takia aikanaan diakonia valittiin, sieltä voitaisiin oppia edelleen uudestaan. Ja Tuomas sanoisin, tuohon vaan aamen. Me ollaan seurakunnassa jouduttu siis opettelemaan sitä, että meidän omista varoistamme ja meidän ajastamme niin seurakunta rakentuu. Ja silti, vaikka messussa sitten me kannetaan toinen toistamme rukouksissa ja siellä törmätään, niin totta on se, että se pyhien palvelus, joka alttarille polvistuu yhdessä, niin silti jää ihmisiä siis yksin. Ja se on todellinen tarve. Ja se on jopa vähän sellainen, mikä tulee ehkä niin kuin syyllisyyskysymyksenä myös, että siihen ei liity vain niin nämä seurakunnan asiat, vaan ajattelen meidän yhteiskunnassa, miten me ollaan opittu elämään. Mutta ehkä me voitaisiin rukoilla oppia tässäkin, vaikka jos mainitsee jonkun, että missä on ollut tosi puhuttelevasti se esillä diakonia. Tämä on hienoa, että erilaisia järjestöjä, jokaisella on omat vahvuutensa, niistä on hyvä opetella toinen toisesta. Hyvä, kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitoksia Eero
vaan. Kiitos. Ja niin huomaan, että mä en onnistunutkaan olemaan ihan kauhean ilkeä tässä nyt sitten, vaikka toivon mulle. Lauletaan ruokalaulu, sen jälkeen meillä on iltapala ja sitten jatketaan tässä iltaseuroilla kello 19. Kuka haluaisi aloittaa?